America? Because first of all, there's a lot of people here, a lot more people than there are in Finland. But at the end of the day, you're in a global market now, and the global opportunity is somewhat U.S. and U.K. centric at the moment still, although it is more democratized than it was in the past. You go fishing where the fish are, and there's a lot of fish in America, so we welcome you. Mukavaa päivää täältä TE-Live Hämeestä. Tänään on luvassa viimeinen osa liittyen musiikkivientiin nimenomaan sinne Yhdysvaltoihin. Ja tässä lähetyksessä siis kuullaan koontia aiemmista 4 lähetyksestä. Alun perinhän siis meillä piti olla todellakin vain 1 lähetys näistä viennistä Yhdysvaltoihin, mutta näin päädyttiin, että näitä on lopulta 5, mikä on ihan mahtavaa. Ja kannattaa todellakin tsekata nämä aiemmat lähetykset, koska siellä on todella kullanarvoista tietoa. Ihan paikallisten ihmisten kertomina, myös näiden messuvieraiden, ketkä osallistuivat tänne Muse Expo-tapahtumaan, ja myös näiden huippumusiikkialan ammattilaisten. Tässä lähetyksessä kuullaan myös sitten tuoreita kuulumuksia, muun muassa laulaja ja lauluntekijä Eppi Ursinilta. Ja tämä alkoi tämä projekti tosiaan 1,5 vuotta sitten. Käytiin aluksi tuolla Tallinn Music Weekillä ja sitten viime syksynä Tampereen Music X Media -messuilla, ja se on parasta aikaa tällä viikolla tulossa, että sinne kannattaa todellakin tutustua. Ja sitten tietenkin ensi keväänä voi osallistua sinne Muse Expoon, ja taas Tallinn Music Week myös on tuloillaan. Ja jos sulla on jotain kysymyksiä liittyen tähän musiikkivientiin nimenomaan sinne Yhdysvaltoihin, niin voit lähettää chattiin kysymyksiä, mutta poikkeuksellisesti niitä ei siis nosteta tänään tänne esille, vaan sitten välitetään eteenpäin sinne Yhdysvaltoihin ja sitten vastataan niihin meidän sosiaalisessa mediassa, eli löytyy tuolta YouTube-kanavalta TE-Live Hämeen nimellä. Ja nyt mennään sitten ihan aluksi katsomaan Los Angelesin pääkonsulin Okko-Pekka Salmimiehen mietteitä verkostoitumisesta. Sanoisin, että lähtökohtaisesti täällä on helppo verkostoitua. Odotusarvo on, että haluat kertoa itsestäsi jotain ja vastaavasti haluat myös kuulla toisesta. Täällä arvostetaan paljon paitsi yrittäjyyttä, myös yrittelijäisyyttä. Ja täällä arvostetaan sitä, että ihmiset laittavat itsensä likoon. Sitäkin mietitään, että kaikki viime kädessä perustuu niihin verkostoihin, niin kaikki ovat orientoituneita siihen. Vuorovaikutus on kaikki kaikessa. Tämähän on varsin houkutteleva ja myös palkitseva markkina, ei ainoastaan taiteilijoille, vaan ylipäätänsä yrityksille ja elinkeinotoiminnalle. Mutta kolikon toinen puoli on se, että tämä on äärimmäisen kilpailtu. Ja tämä koskee myös ja erityisesti sit luovia aloja ja taiteita. Sellainen vinkki, viittasin jo tähän resursseihin, että pitää tulla sillä ajatuksella, jos on vakavissaan, haluaa tulla työskentelemään, että pitää pystyä olemaan riittävän pitkän aikaa. Tämä on, niin kuin sanottu, kilpailtu ja osittain haasteellinenkin paikka tehdä uraa, ja pitää varautua siihen, että se vie jonkin aikaa. Sitten kannattaa olla hyvin avoin, ennakkoluuloton ja utelias mieli. Ja tämä liittyy myös siihen verkostoitumisen tärkeyteen. Ja sitten ehkä kolmantena sanoisin, että on hyvä, että se toimintasuunnitelma on ja että on kunnianhimoa ja tuommoista staminaa sen toimeenpanemiseksi, mutta kannattaa olla sitten myös plan B ja ehkä myös C. Et sinnikkyyttä tarvitaan, mutta pitää sitten tarvittaessa pystyä sitten muuttamaan sitä suuntaa ja suhteuttamaan sitä toimintasuunnitelmaa. Ja siinä kuultiin Okko-Pekan mietteitä. Mennään seuraavaksi kuuntelemaan, että mitä Eepillä on sanottavaa, miten hän verkostoituu. Ja verkostoitumismahdollisuuksia sulla on avautunut tämän vuoden aikana. Tuleeko mieleen jotain, mitä haluaisit nostaa? No joo, verkostoituminen on tietysti se kaiken A ja O, ja sitä voi tehdä niin monella tavalla, että mulla on tietysti ollut nämä Suomi-yhteisöt, niin kuin Okkiskin sanoi, että täällä on paljon suomalaisia, niin, ja ne on aktiivisia. New Yorkissakin on iso suomalaisyhteisö, että siihenhän mä oon ollut toki yhteydessä, ja Suomen konsulaatit, ja Suomi-kirkko, Suomi-koulu. Siinä on jo tosi paljon ihmisiä. Et mä oon aloittanut niin kuin mun suurimman verkostoitumisen tätä kautta. No sitten tietysti pitää olla somessa aktiivinen, se on selvää. Sitten kun mä käyn vaikka jossain keikalla, New York on siitä hyvä, että jos menee vaikka kuuntelee jotain kollegaa, laulaja ja lauluntekijää, niin sitten siellä
yleisössä, sä rupeat juttelemaan ihmisten kanssa, löydät kollegoja yleisöstä, vaihdetaan käyntikortit, vaihdetaan yhteystiedot. Et sillä lailla mä oon löytänyt esimerkiksi semmoisia co-write-yhteistyökumppaneita, eli joiden kanssa on sitten kirjoittanut lauluja. Mitä terveisiä haluaisit lähettää näille ulkomaan urasta haaveileville musiikin tekijöille? No semmoiset terveiset, että maailma on kuitenkin loppujen lopuksi hyvin pieni. Jos sulla on mahdollisuudet, niin lähde ihmeessä koettelemaan siipiäs. Kaikkihan on siitä omasta tahdosta kiinni. Omasta tahdosta ja siitä, että sulla on se joku asia, minkä kanssa koet, että sä haluat mennä muualle ja niin kuin saada mahdollisimman paljon yleisöä. Ja itse asiassa mulla niin kuin New York on totta kai, New York on täynnä mahdollisuuksia musiikkibisneksessä, mutta mulle kaikista tärkein on se, että täällä on niin kuin niin paljon kaikenlaisia erilaisia ihmisiä, erilaisia kulttuureja, uskontoja. Mun mielestä se tekee hyvää ihmiselle olla jossain muualla, ainakin osan aikaa elämästään kuin siellä tutuissa ympyröissä. Se kasvattaa ihmistä ja varsinkin se kasvattaa taiteilijuutta. Lähde laajentamaan omaa taiteilijuuttasi ulkomaille. Hei, lämmin kiitos näistä inspiroivista sanoista. Kiitos. Kiitos. Ja verkostoitumista voi tehdä myös niin, että lähtee taiteilijaresidenssiin. Eli siellä on mahtava mahdollisuus, jos olet Suomen musiikintekijöiden tai muusikkoliiton jäsen, niin tarjoutuu mahdollisuus lähteä Los Angelesiin taiteilijaresidenssiin. Ja siellä pääsin haastattelemaan laulaja lauluntekijä H.P. Siikasaarta. Niin mennään katsomaan hänen mietteet. Mä oon siis ollut aikaisemmin residenssissä aina silleen, että se on yksin. Siinä on tietysti puolensa, mutta tämä on iso rakennus, niin varsinkin tälleen, kun ei tunne tässä kaupungissa kauheasti ihmisiä, niin aika kiva, että on tyyppejä, sit, jotka tuntee ja on toi avoautokin tuossa käytössä. Näin, niin ei haittaa. Joo, kyllä me tuossa pari biisiä ollaan täällä vähän rauhoiteltu. Katsotaan, että tehdäänkö loppu, mutta ihan hyviä aiheita tuossa. Täällä on ihan aika tämmöinen luova ympäristö tälle etäinen, joku aikaa soittaa tuossa jotain pianoa ja sitten vähän lauleskellaan. Se on ihan hyvä, koska sitten meistä tiedä, milloin se tulee se hyvä inspis. Tietysti jos nämä niinku työskentelee täällä, sitten tulee tänne alas, vaikka kun näillä on tämmöinen showcase-keikka esimerkiksi Suomi, niin en mä sitten siihen, niillä on sitten oma meininkinä. Ja sitten ne oli yhtenä päivänä ihan niinku biisisessio, että ne tuli aika montakin tyyppiä. Mutta kyllä sekin oli aika rentoita. Ei nyt silleen ehkä kannata mennä tunkeen, mutta kyllä ne siinä jotain kyseli ohjeita johonkin ja näin. Ja hauska semmoinen avointen ovien päivä. Se, että kun on täällä tälleen nopeasti käymässä, niin se, kuinka hyvin sä tutustut jo ihmisiin, että olen mä tavannut tyyppejä, mutta sitten saa nähdä, että mä veikkaan, että näiden kämppisten kanssa tulee oltu kyllähän tekemisissäkin varmasti, kun on ehtinyt silleen hengaa. Jokainen tyylillä, että vähän sama, että miten sä saat uusia kavereita. Niin, hyvä kysymys. Mutta ehkä nyt se, että pitää mennä ihmisten ilmoille, että se on nyt niinku tärkein. Ja sitten mä en ainakaan itse pysty silleen, että mä niinku tungen. Ehkä joskus pitäisi vähän rohkeammin ollakin, mutta sitten toisaalta, niin en mä tiedä, ehkä se, että sä oot vaan ihmisten ilmoilla ja näkyvillä ja sitten kyllä sä sitten huomaat, kenenkaan klikkaa. Että se pitää olla tietysti molemmin puolista, että se toinenkin kokee, että sussa jotain hänelle kiinnostavaa. Tämä kämppis, tämmöinen Färsaarenlainen artisti, niin sekin, mä kysyin, että miten hän on löytynyt vaikka sen managerin, joka on joku paikallinen pamppu täällä, niin se manageri oli lähestynyt häntä. Ne oli just jossain musamessuilta, jossain biisintekoleirillä jossain Euroopassa. Aika monien elämä pyörii tämän ympärillä. Ihmiset on oikeasti musiikin ja elokuva-alan kanssa aika paljon täällä tekemisissä. Et siinä mielessä voi olla suurempi osumaprosentti siinä, että törmää johonkin tyyppiin ja kenen kautta voi tulla jotain hyviä juttuja. Kyllä sitä nyt huomaa, että täällä tapahtuu. Varsinkin tämmöinen musa, mitä itse tekee. Ensinnäkin se on englanniksi ja sitten se on myös vähän tämmöistä indiempää tai alternativea. Mutta silleen, että täällä semmoiselle on markkinat ja täällä tapahtuu, että on se kiinnostava ajatus, että pitäisikö tämmöisissä paikoissa sitten kuitenkin viettää vähän enemmän aikaa. En mä tiedä, että olisiko muuttamassa tänne kokonaan, mutta että se voi olla, että jos haluaa uran tietyillä sektoreilla, niin se melkein vaatii sitä, että ainakin osittain asuu tämmöisissä paikoissa. On näitä nyt varmaan muitakin kuin tää maailmassa, mutta just se, että kun Suomi on aika pieni paikka, että siellä on
on kans musiikki, mutta heti jos se sun oma musiikki ei mene siihen, niin kuin mille on kysyntää Suomessa, niin voi olla, että se vaatii vaan sit sen, että joutuu miettimään sitä, että vaikka teoriassa sä voit kyllä netin kautta tavoittaa ihmisiä, mutta kyllä se silti tuntuu olevan vähän silleen, että sun pitää olla siellä paikan päällä, missä tapahtuu, ja varsinkin jos puhutaan vaikka keikoista, että jos jollekin tietylle musiikille on kysyntää täällä, ja siellä on, täällä on niitä keikkoja, niin ei niitä oikein sit Suomesta käsi tehdä, tai sitten pitää ainakin bukkaa sellaisia, että on pitkä jenkeissä kertoja. Ehkä tämä kämppiselämä täällä residenssissä on ollut erittäin miellyttävää. Tämä residenssi on kanssa ihan mieletön, ja tämä alue täällä luonnonhelmassa. Niin nyt ainakin toistaiseksi jotenkin se on ehkä ollut. On oikeasti tutustunut ja ystävystynyt näiden tyyppien kanssa tämän, niin se on kyllä ehdottomasti jo ollut parasta. Jos sua kiinnostaa lähteä taiteilijaresidenssiin Los Angelesiin, niin ota yhteyttä Suomen musiikintekijöihin tai muusikkojen liittoon. Nyt seuraavaksi siirrytään sitten MuseExpo-tapahtumaan ja siellä kuullaan ensimmäisenä Senior Vice Presidenttiä Monty Malonea. Monty Malone, it's an honor to have you here on TE Live, so welcome. Great to be here. Thanks for inviting me. Can you first tell, what is MuseExpo about? MuseExpo is an international music and media conference based in Burbank, California, the media capital of the world. And we've held the event on various continents. We've done MuseExpo in London under the guise of MuseExpo Europe. And we've also done the event in Western Australia in Perth, under the guise of MuseExpo Asia Pacific. We've been doing this, I believe, our 23rd year this year in 2023. And the event is something where it's a little bit more boutique than your average music conference. We work in the music and entertainment industry year round. So when we're packaging and thinking of the various panels and the speakers and the forum of what we're presenting for that year, it's very much been thought of throughout the year with our relationships with the various people in the industry and the various sectors from A&R, publishing, agents, live, film, TV, and video game synchronization, and then also, most important, the artist aspect. And we discover and develop artists year-round through A&R Worldwide. And so when we're putting this together, it's more of like a home-cooked meal. And you know, when you check in to register, you're meeting one of our executive members right there. And usually we're pretty familiar with the faces. And we have a dialogue pre, during, and post our events with the attendees. And then same thing, our master of ceremonies, Sat Bisla, who's our president and founder, he's the one running everything in regards to the panels and just the overall messaging. And then myself, who's involved in all the production and sound and just ensuring that everything is flowing smooth from that end, especially for the artist and their showcase. You have a much more hands-on approach when it comes to the conference and the attention to detail with everything that we do. And so I think it's stands out above most of the other conferences in the world in that way. Do you have any greetings that you want to send to Finnish musicians who are thinking about entering MuseExpo in 24? The special greeting is aloha from America. You are definitely welcome here. Again, we've had some people that have had great success and have been to our event, and some of the top leaders and decision makers are going to be there. There's lots of networking. There's plenty of opportunity for you to engage with the global community, and also it's in a beautiful setting. And I think whether you're Finnish or wherever part of the world you come from, don't let your geographic location hinder you from participating in the global market and the music that's happening on an international basis. Yeah, and I think you're going to get some key takeaways, and we'd love to have you and hope to see you at MuseExpo in 2024. Thank you so much for this nice interview, Monty. Thank you, and thanks for having me.
Ja tässä kuultiin siis MusicSpo-tapahtuman Senior Vice Presidentin miettiä, minkälainen tämä MusicSpo-tapahtuma on. Ja itselläkin on ollut ilo käydä siellä aikaisemmin. On ollut käynyt 2016, 17, 18, sillä tavalla tuttu tapahtuma. Ja nyt pääsin sitten viime keväänä uudestaan taltioimaan tätä, että minkälaista se anti siellä oikein on. Ja lämpimästi voin myös omalta osalta suositella, että siellä ihan oikeasti pääsee juttelemaan kaikille, kenelle haluaa. Se on sen verran pieni tapahtuma. Mutta seuraavaksi sitten kuullaan Marcus Woodsin ja Doida Dasguptan ajatuksia. Mitä se on, kun tulee ylipäätään sinne Los Angelesiin? Ja mitä hyvää siinä on? Mitä sieltä kannattaa kokea? My name is Marcus Woods. I'm with Woods Entertainment. We're an artist management and development company. To start, I would say, would just try to come to LA and get to know people. There's a lot of opportunities for people who are creatives to meet up and start a little like a sit-down group where you can get to know people and you can showcase your artistry. Have a little portfolio of your artistry, whatever it is, and kind of show that you have the excitement about yourself and believe in yourself and the energy to promote yourself. So that's the main thing, because a manager just wants to see the spark, and then they can take you or help you get to the next level or open up doors for you. But really it's about you believing in yourself. The manager just like to help you open doors. All artists need a team. They need people from people who are going to do the marketing, people who are going to do data collection, people who are going to film them. And sometimes your manager, your first manager is all those people. But as you get more and more connected to who you're trying to disseminate your music to, you or your audience, you start growing and following, then you can, you know, have more people help you out. But the manager is your first coach or your the person who's believing you. I am Doida Dasgupta, and I'm a singer and a pianist from Bangladesh. I'm currently representing Saregama. They're an Indian record company, and they're showcasing their Bluetooth speakers and their portable music players at this expo. I came to Los Angeles as a student. I'm currently a student in Musicians Institute. For me, it's been like a dream come true, because ever since I was a kid, I've always dreamt about coming to Hollywood to study music. So for me, it's been like such an amazing journey. Sometimes it is difficult, especially as an international artist. You really have to do your research, and it really helps if you like mix with other musicians so they can give you references as well. So I would say, you know, go out there and network with other people, meet other people, and eventually it does get easier. I would really suggest you to come here, because there are so many opportunities for you here, and you get to meet so many new people, and you never know who you'll meet here, because everyone's over here in the music conference. I really would suggest like ask questions and really getting to know the record labels and everyone. Some of the competitions that you might face is the market is so big these days now. Sometimes you might feel like, oh, maybe, you know, I'm not good enough, because there are already musicians that are bigger and have a bigger platform. But for you, I would say that, you know, just keep putting music out there, be consistent, and just have faith in yourself. That's all you need. Send links, I would say, instead of like MP3 download buttons, because, you know, these people, they're so busy, so they just want to skim through that. So send your two best songs, and then, you know, write some words about yourself and what you are. I know it's difficult, but please don't give up on yourself. Don't give up on your music. I know that, you know, we as a musician, we criticize ourselves so much, and we are all we need. So just believe in yourself, believe in your music, and that's the most important thing you can do. Ja mennään sitten seuraavaksi katsomaan laulaja lauluntekijä Brianna Cashin tarina. Hän on muuttanut Bostonista Los Angelesiin ja käy näiden kahden paikan väliä sitten ja kertoo siitä, että millaista se elämä siellä Losissa oikein on. Yes, hello everyone. I'm Brianna Cash. I'm a singer-songwriter, educator, freelance music supervisor, performer, artist. I live in Los Angeles and I also live on the East Coast. I would say there's a lot of pros to living in Los Angeles. You can meet anyone. You have a lot of opportunities here. Some of the cons would be that it's expensive. And it can be challenging, you know,
know there's all the things that people talk about, like pollution and traffic and congestion, and that's a real thing. Homeless is kind of bad here too. Depends on where you want to live. You want to live alone and not have a roommate, it's pretty pricey. I live in West Hollywood. It's expensive here. It's nice to be so close to everything because we're in Hollywood on Hollywood Boulevard right now, and this is where everything happens, really. Hollywood, West Hollywood area. I mean, all in all, it's a great place to come to meet people that can open doors for you, opportunities, and I recommend it. I was interested in sync and getting my music in TV and film, so I thought, let me go to Los Angeles and try to meet music supervisors and learn from them and see how to do this. So that was probably my main reason. And the weather's not bad. That's the thing about LA, you know, you never know who you're gonna meet, what's gonna happen. So I came out here for that. But I found myself working on set, you know, as a stand-in and working with people on productions, and but also working as a freelance music supervisor. And then the credits of the productions, the shows that I worked on, got me into the Guild. So from being in that, I was able to meet more people and work on more projects. And you know, now I'm doing what I set out to do, but sometimes it doesn't happen right away. You kind of have to just navigate through all of this stuff and see what happens. Playing some shows with artists and going to like summits, the conferences. Also working with Berkeley. Berkeley sent me to some of these things, so that was really cool, being a global ambassador for the college, for Berkeley College of Music. And also the latest show that I worked on, I'm pretty excited about. It's airing on Paramount Plus right now. It's called Murder of God's Banker. I was a singer and a guitarist, and I have some of my music in it in episode one, and was also hired to be the music supervisor for the series. So that's like a huge thing scratched off my bucket list. Try not to be nervous. Try to just come here and get your feet wet. It's a lot. LA is very overwhelming at first. For me, I came out here a few times before actually making the move. So I would say just like come out here, and depending upon what your focus is, because everyone's different, just try to get that in, but also kind of explore other options, because sometimes you think what you want to do is one thing, but if an opportunity comes, I would just say yes to everything, because you just never know. You might find something you like even better. I think when you go, you're just in a place with everyone. You're all like a sea of people that are there trying to do the same thing and meet the same types of people. So you've got your contacts kind of built in. So I would say try to go to some of those things if you can. And then just go out, like visit the nightlife, you know, go to the Troubadour, go to the Whiskey, go to the Viper Room, you know, go to these places, because, you know, I swear you throw a rock over here, you hit somebody and they know somebody or they're doing something, and you just never know. It's exciting. It's like unlike any other place on the face of the earth. Ja jos sua kiinnostaa lähteä sinne Music Expo-tapahtumaan, niin ota lisää tietoja nettiosoitteesta, löydät musicexpo.net. Ja oikeasti, ei sen tarvita paljon kuin reipasta mieltä ja ehkä vähän Amerikan pastille ja menoksi sinne maailmalle. Ja kiitos sulle, kun oot ollut mukana näissä T-Live-osissa, ja ehdottomasti seuraa meitä jatkossakin, sillä ollaan tekemässä sitten ensi keväällä vielä musiikkivientiin liittyen lisää lähetyksiä. Mutta anna meille myös palautetta, sillä me halutaan kuulla, että miten me ollaan oikein onnistuttu ja miten voidaan palvella sua vielä paremmin. Ja tämä lähetys, samoin kuin tulevat lähetykset, löytyy osoitteesta te-live.fi. Ja tässä vaiheessa mä toivotan kaikille mukavaa päivänjatkoa, ja nyt vielä loppuun katsotaan sitten Eeppi Ursinin aivan ihanat terveiset sieltä Washington DC:stä. Moikka! Moi, Eeppi Ursin tässä. Terveisiä kaikille sinne TE-liveen. Mä oon just tullut tänään äsken tänne Washington DC:hin. Ehkä tunnistatte takaa tuon rakennuksen. Mä oon täällä sen takia, että mulla on keikka erään suomalaisen firman tilaisuudessa Suomen suurlähetystössä. Ja tää on aika sellainen uusi käänne nyt tässä mun uralla, että mulla rupeaa olemaan esiintymisiä suomalaisten yritysten tilaisuuksissa Yhdysvalloissa, joka on mahtavaa. Ja muuten kuuluu oikein hyvää myös, mulla on paljon muitakin reissuja tulossa. Tänä syksynä mä meen pari viikon päästä Arizonaan ja sieltä Alaskaan, ja sitten ihan ensimmäistä kertaa meen nyt marraskuussa Kanadaan, eli ollaan saatu kontakti sinne Kanadan suomalaisten kanssa, ja sitten myöhemmin tänä vuonna vielä Chicagossa käynyt esiintymässä, ja New Yorkissa asun edelleen, ja toki Suomessa keikkailen koko ajan, olin just elo- ja syyskuun Suomessa, mulla oli paljon esiintymisiä siellä, eli edelleen mulla on jalat vahvasti molemmin puolin
Atlanttia. Oikein paljon tsemppiä kaikille, jotka aloitatte uraanne tai teette uraanne ja kansainvälistä uraa aloittaville, niin paljon pitkiä hermoja ja kylmäpäisyyttä ja uskoa omaan juttuun ja niiden oikeiden kontaktien löytämisen merkitystä aina vaan täytyy painottaa. Tsemppiä kaikille. Terkut Washingtonista.